No moi kaikki katsojat. No moi kaikki katsojat. Mitä kuuluu? Olitteko eilen Tubekonissa? No ihan sama. Tänään pelataan Minecraftia. Tää on mun eka video. Jos Skeleton heti ei vastas. Tämä ei ole mukava. No ihan sama. Ja näin poispäin. Mutta ensinnäkin. Juu. Ensinnäkin. En tiedä mitä. Oi, Keeper. Juoksepa. Ihan sama. Ja mä pelaan Wildcraftissa, jos haluatte tietää. Mitä mun pitäisi seuraavalla kerralla kuvata? Kertokaa te mulle. Tällä kertaa. Kukkuu. Kukkuu. Vai pelaanko mä vain Minecraftia? Niin. Siinä on teille kysymys. Ja näin. Joo. Ja Wildcrafti. Jos ette tiedä, niin käykää kattoo macwilden.com. Sieltä löytyy tiedot ja serveri IP löytyy descriptionista ja näin poispäin. Ja niin poispäin. Miksi mä sanon koko ajan niin? Haloo. Ai siinä saat. Luulin, että olisi tarvinnut heittää sinun päälle jotain, mutta tässä jaksossa, en tiedä mitä pitäisi tehdä. Pitää sanoa vaan terve, mä oon tubettaja. No ei nyt sentä. Mä oon Gamerlovers 120 ja tää oli tämmönen esittelyvideo, jota mä veikkaan mä alan kuvaamaan Frapsilla tai jollain vähän pidempiä videoita ja näin poispäin. Mutta se olisi moikka!